Piip. Hidastettu vuoriston räpäs. Ei tätä tarvii ohjatakaan ollenkaan. Nyt kaas. Se ikkuna on edelleen. Tulee toi vitun kantokohta. Jos siitä mennään, niin sitten tää kyllä menee. Tässä vaiheessa. Nyt on kaikki sisällä. Tuliko pahasti? Ei tullut. Saatana aina tunteettomasti tulee. Tää on kyllä... Ei tää kyllä paskin offroad-auto. Vittu tää kyllä menee, tuntuu että tää menee kyllä ihan pistaan. Ottaako ton Ruotsin joku mukaan tosta? Vai? Vittu mitä droppia sä oot piskannut tonne? Vittu mitä kärryt sä oot.